Kiinnostaisiko homma? No, riippuu mitä homma on tarjolla. Yksi narkkari nimeltä Alex on mulle irtokarkkeja velkaa. Ja sä haluat, että mä perin ne? Ei. No, okei. Mä tän kerran voin suostua sun. Ei, en osta mitään. Mä oon myymässä sulle mitään. Sulla on jotain Samille kuulua. Ja tarkoitatko sä niitä irttiksiä vai? Just vittu niitä. Älä nyt viitti ruveta riehun, kyllä me voidaan vielä sopia tää juttu. Tästä on kuule aika kaukana sopiminen. Sä olet se heppu, joka poimi mun kännykän 2,5 vuotta sitten Helsingin lentokentällä sieltä nakkikioskin takana. No mutta. Hei, sori, en mä ois voinut muistaa. Ei se mitään. Hyvä ei. Niin säkin. Ei hitsi, lähdetäänkö jäätelölle? Ei vitussa lähdetä. Mulla on 0,5 kiloa irtokarkkeja.